Noniin, Molemmat ajatteli eri lailla. noniin, kerro nyt. Noniin, jaksaakohan sitä nyt on? Varo liukkaita portaita. Nyt mentiin. Ja kohta huohotetaan ihan huolella. Tää on ihan hirveän ruma. Mutta on tää kyllä korkeakin. No niin, mennään sen verran kun jaksetaan. Tentillä on kyllä korkein paikan kammo. Mutta kuin se nyt sitten käy. Ensimmäinen etappi. Katsotaan, ei tästä näe mitään. Ohoho, ja sit seuraa. Mitenkään hemmetin monta porrasta. No, eikä vieläkään näe mitään. Pelkkiä puita vaan. Tuolta näkyy jotain. Jaksetaanko me vielä? Kuinka monta tässä on? Ehkä yksi. Näin paljon. Tää on ihan homeessakin. Kyllä vähän pitää valittaa. Onneksi me saatiin auto semmoiseen kuntoon, että sillä ehkä pääsee sitten ambulanssilla. Oi. No nyt me nähdään. Oi. Sieltä näkyy. Miehen noi jo. Mitkä tunturit? Tämä on Ruotsin puoli tuo. On vai? No niin onkin. Ei vieläkään. Vielä mennään yhdet. Siltä Ruottiin. Joo, mentiin. Oi perse. Ai. Hei, me ollaan ihan ylhäällä. Oho. Tää tuli niin äkkiä. Ai. Oho. Nyt on kyllä hieno. Siellä on Ruotsin puoli. Tuolla. Sitten vähän näkyy. Ai kertoo. Oho. Kunto on mikä mainioin. Eiköhän tää nyt riitä.